Esterin kirja, kappale 6. Sinä yönä uni pakeni kuningasta, niin hän käski tuoda muistettavain tapahtumain kirjan, aikakirjan. Ja kun sitä luettiin kuninkaalle, huomattiin kirjoitetun, kuinka Mordokai oli ilmaissut tätä Piktan ja Teres, kaksi kuninkaan hovi herraa ove vartioita oli etsinyt tilaisuutta käydäkseen käsiksi kuningas Ahasverokseen. Niin kuningas kysyi, mitä kunniaa ja korotusta on Mordokai tästä saanut? Kuninkaan palvelijat, jotka toimittivat hänelle palvelusta, vastasivat, ei hän ole saanut mitään. Kuningas kysyi, kuka on esipihassa? Mutta Haaman oli tullut kuninkaan palatsin ulompaan esipihaan pyytämään kuninkaalta, että Mordokai ripustettaisiin hersipuuhun, jonka hän oli pysyttänyt Mordokain varalle. Niin kuninkaan palvelijat vastasivat hänelle. Katso, esipihassa seisoo haaman! Kuningas sanoi. Tulkoon sisään! Kun haaman oli tullut, kysyi kuningas häneltä. Mitä on tehtävä miehelle, jota kuningas tahtoo kunnioittaa? Niin haaman ajatteli sydämessään. Kenellepä muulle kuningas tahtoisi osoittaa kunnia kuin minulle? Ja haaman vastasi kuninkaalle. Miehelle, jota kuningas tahtoo kunnioittaa, tuotakoon kuninkaallinen puku, johon kuningas on ollut puettuna, ja hevonen, jolla kuningas on ratsastanut, ja jonka päähän on pantu kuninkaallinen kruunu. Puku ja hevonen! Annettako jollakin kuninkaan ruhtinaista ylimyksistä. Puettakoon siihen mies, jota kuningas tahtoo kunnioittaa, ja kuljetettakoon häntä sen hevosen selässä kaupungin torilla, ja huudettakoon hänen edellänsä. Näin tehdään miehelle, jota kuningas tahtoo kunnioittaa. Kuningas sanoi Haamanille, Ai joutuin pukuja hevonen, niin kuin sanoit, ja teen näin. Juutalaiselle Mordokaille, joka istuu kuninkaan portissa. Älä jätä tekemättä mitään, kaikesta mitä olet puhunut. Niin Haaman otti puvun ja hevosen, puki Mordokan ja kuljetti häntä hevosen sellässä kaupungin torilla ja huusi hänen edellänsä. Näin tehdään miehelle, jota kuningas tahtoo kunnioittaa. Sitten Mordokai palasi takaisin kuninkaan porttiin, mutta Haaman... Kiiruhti kotinsa murehtien ja pää peitettynä. Kun haaman kertoi vaimolleensa Serekselle ja kaikille ystävilleen kaiken, mitä hänelle oli tapahtunut, sanoivat hänelle hänen viisaansa ja hänen vaimonsa Seres. Jos Mordokai, jonka edessä olet alkanut kaatua, on syntyjään juutalainen, et sinä voi hänelle mitään, vaan kaadut hänen eteensä maahan asti. Heidän vielä puhuessaan hänen kanssansa tulivat kuninkaan hoviherrat ja veivät kiiruusti Haamanin pitoihin, jotka Ester oli laittanut. Kappale seitsemän Kun kuningas ja Haaman olivat tulleet kuningatar Esterin luo juomaan, sanoi kuningas juominkien aikana Esterille nytkin toisena päivänä. Mitä pyydät kuningatar Ester, se sinulle annetaan. Ja mitä haluat? Se täytetään. Olkoon vaikka puolivaltakuntaa. valtakuntaa. Niin kuningatar Ester vastasi ja sanoi. Jos olen saanut armon sinun silmiesi edessä, kuningas, ja jos kuningas hyväksi näkee, niin annettakoon minulle oma henkeni, kun sitä pyydän, ja kansani, kun sitä haluan. Sillä meidät on myyty, minut ja kansani, hävitettäviksi, tapettaviksi ja tuhottaviksi. Jos meidät olisi myyty vain oriksi ja orjettariksi, olisi siitä vaiti, sillä sen vaivan takia ei kannattaisi kuningasta vaivata. Niin sanoi kuningas Ahasveros ja kysyi kuningatar Esteriltä. Kuka se on ja missä se on, joka on rohjennut tehdä sellaista? Ester vastasi. Se vastustaja ja vihamies on tuo paha haaman niin Haaman peljästyi kuningasta ja kuningatarta. Kuningas nousi vihoissaan juomingeista ja meni linnan puutarhaan, mutta Haaman jäi siihen pyytääkseen henkeässä kuningatar Esteriltä, sillä hän näki, että kuninkaalla oli paha mielessä häntä vastaan. Kun kuningas tuli linnan puutarhasta takaisin linnaan, jossa juomingit olivat, oli Haaman juuri heittäytymässä lepovuoteelle, jolla kuningatar Ester lepäsi. Niin kuningas sanoi, vai tekehän hän vielä väkivaltaa kuningattarelle linnassa, minun läsnä ollessani? Tuskin oli tämä sana päässyt kuninkaan suusta, kun jo Haamanin kasvot peitettiin. Ja Harbona, yksi kuningasta palvelisista hoviherroista, sanoi, Katso, seisohan Haamanin talon edessä hirsipuu, viittäkymmentä kyynärää korkea. Se, Minkä haaman on teettänyt Mordokai varalle, jonka puhe kerran koitui kuninkaan hyväksi? Kuningas sanoi: Riipustakaa hänet siihen. Niin ripustettiin haaman Helsipuuhun, jonka hän oli pysyttänyt Mordokai varalle. Sitten kuninkaan viha asettui. Kappale kahdeksan. Sinä päivänä kuningas Ahasveros lahjoitti kuningatar Esterille Haamanin juutalaisen vastustajan talon. Ja Mordokai pääsi kuninkaan eteen, sillä Ester oli ilmoittanut, mikä Mordokai oli hänelle. Ja kuningas otti kädestään sinetti sormuksensa, jonka hän oli ottanut pois Haamanilta, ja antoi sen Mordokaille. Ja Ester pani Mordokain Haamanin talon hoitajaksi. Mutta Ester puhui vielä kuninkaan edessä ja lankesi hänen jalkaisa juureen. Itki ja rukoili häntä torjumaan akakilaisen haamanin pahuuden ja sen juonen, joka tämä oli punonut juutalaisia vastaan. Niin kuningas ojensi Esteriä kohti kultavaltikan, ja Ester nousi ja seisoi kuninkaan edessä, ja hän sanoi, Jos me kuningas hyväksi näkee, ja jos minä olen saanut armon hänen edessänsä, ja kuningas sen soveliaaksi katsoo, ja minä olen hänen silmissänsä otollinen, niin kirjoitettakoon määräys ja peruutettakoon akakilaisen haamani Hamedatin pojan juoni. Ne kirjeet, jotka hän kirjoitutti tuhotaksensa juutalaiset kaikissa kuninkaan maakunnissa. Sillä kuinka minä jaksaisin nähdä kansaani kohtavan onnettomuuden, kuinka jaksaisin nähdä sukuni surman. Niin kuningas Ahasveros sanoi kuningatar Esterille ja juutalaisille mordokaille. Katso Haamanin talon, minä olen lahjoittanut Esterille. Ja hän itse on ripustettu hirsipuuhun, koska hän oli käynyt käsiksi juutalaisiin. Ja nyt kirjoittakaa kuninkaan nimessä sellainen juutalaisia koskeva määräys, kuin hyväksi näette. Ja sinetöikää töikää se kuninkaan sinetti sormuksella, sillä kirjelmä, joka on kirjoitettu kuninkaan nimessä ja sinne töytyy kuninkaan sinne sormuksella, on peruuttamaton. Niin kutsuttiin kuninkaan kirjurit silloin. Kolmannessa kuussa, se on siivan kuussa. Sen 23. kolmantena päivänä ja kirjoitettiin, aivan niin kuin Mordokai käski, määräys juutalaisille sekä satraapeille, käskynhaltijoille ja maaherroille, 127 maakuntaan, Intiasta Etiopiaan saakka, kuhunkin maakuntaan sen omalla kirjoituksella ja kullekin kansalle sen omalla kielellä. Myös juutalaisille heidän kirjoituksella ja kielellään. Hän kirjoitutti kuningas Ahasveroksen nimessä ja sinne töi kuninkaan sormuksella. Ja hän lähetti ratsulähettien mukana, jotka ratsastivat tamma tarhoissa kasvatetuilla hovin hevosilla kirjeet, että kuningas sallii juutalaisen jokaisessa kaupungissa, missä heitä onkin, kokoontua puolustamaan henkeänsä hävittämällä, tappamalla ja tuhoamalla kansan ja maakunnan kaiken aseväen, joka heitä ahdistaa, sekä myös lapset ja vaimot ja ryöstämään, mitä heiltä on saatavana saalista. Samana päivänä kaikissa kuningas Ahasvedoksen maakunnissa, 12. kuun, se on Adarkuun, kolmantena päivänä. Kirjeen jäljennös oli julkaistava lakina jokaisessa maakunnassa tiedoksi kaikille kansoille, ja että juutalaiset olisivat valmiit sinä päivänä kostamaan vihollisillensa. Hovin hevosilla ratsastavat lähetit lähtivät kuninkaan käskystä kiiruusti ja nopeasti matkaan, kohta kun laki oli annettu Suusanin linnassa. Mutta Mordokai lähti kuninkaan luota puettuna kuninkaalliseen punasiniseen purppuraan ja pellava pukuun, ja hänellä oli suuri kultakruunu ja viitta tehty valkoisesta pellava kankaasta ja purppuran punaisesta kankaasta. Ja Suusanin kaupunki riemuitsija oli iloissaan. Juutalaisille oli tullut onni, ilo, riemu ja kunnia, ja jokaisessa maakunnassa ja kaupungissa, joka paikassa, mihin kuninkaan käsky ja hänen lakinsa tuli, oli juutalaisilla ilo ja riemu, pidot ja juhlat. Ja paljon oli maan kansoista niitä, jotka kääntyivät juutalaisiksi, sillä kauhu juutalaisia kohtaan oli vallannut heidät. Kappale 9. 12. kuussa, se on Adarkuussa, sen kolmantena toista päivänä, jona kuninkaan käsky ja hänen lakinsa oli toimeen pantava, sinä päivänä, jona juutalaisten viholliset olivat toivoneet saavansa heidät valtaansa, mutta jona päin vastoin juutalaiset saivat valtaansa miehensä kokoontuivat juutalaiset kaupungeissansa kaikissa kuningas Ahasveroksen maakunnissa käydäkseen käsiksi niihin, jotka hankkivat heille onnettomuutta. Eikä kukaan kestänyt heidän edessänsä, sillä kauhu heitä kohtaan oli vallannut kaikki kansat. Ja kaikki maaherrat, satraapit ja käskynhaltijat ja kuninkaan virkamiehet kannattivat juutalaisia, sillä kauhu Mordokaita kohtaan oli vallannut heidät. Sillä Mordokai oli mahtava kuninkaan palatsissa, ja hänen mainensa levisi kaikkiin maakuntiin, sillä se mies, Mordokai, tuli yhä mahtavammaksi. Ja juutalaiset voittivat kaikki vihollisensa lyödä miekoilla, surmate ja tuhoten, ja tekivät viha miehillensä, mitä tahtoivat. Suusannin linnassa, Juutalaiset tappoivat ja tuhosivat viisi sataa miestä. Ja Parsandatan, Talfoin, Aspatan, Poratan, Adaljan, Aridatan, Parmastan, Arisain, Aridain ja Vaisatan, kymmenen Haamanin, Hammedatan pojan juutalaisen vastustajan poikaa he tappoivat. Mutta saaliseen he eivät käyneet käsiksi. Sinä päivänä tuli Suusanin linnassa tapettujen luku kuninkaan tietoon. Ja kuningas sanoi kuningatar Esterille, Suusanin linnassa juutalaiset ovat tappaneet ja tuhonneet 500 miestä ja Haamanin kymmenen poikaa. Muissa kuninkaan maakunnissa mitä lienevätkään tehneet? Mitä nyt pyydät? Se sinulle annetaan. Ja mitä vielä haluat? Se täytetään. Niin Esther sanoi, jos kuningas hyväksi näkee, sallittakoon suusani juutalaisten huomennakin tehdä samanlain mukaan kuin tänä päivänä, ja ripustettakoon Haamanin kymmenen poikaa Hirsipuuhun. Kuningas käski tehdä niin, ja siitä annettiin laki Susanissa, ja Haamanin kymmenen poikaa ripustettiin ja suusani juutalaiset kokoontuivat myös Adarkuun 14. päivänä ja tappoivat Suusanissa 300 miestä, mutta saaliseen he eivät käyneet käsiksi. Myös muut juutalaiset, jotka olivat kuninkaan maakunnissa, olivat kokoontuneet puolustamaan henkiänsä ja päässeet rauhaan vihollisistansa, tapettuaan vihamiehiään 75 000 käymättä käsiksi saaliseen. Adarkuun kolmantena toista päivänä. Ja he lepäsivät sen kuun neljännentoista päivän viettäen sen pitoja ilopäivänä. Mutta Suusani juutalaiset olivat kokoontuneet sen kuun kolmantena toista ja neljännentoista päivänä, ja he lepäsivät sen kuun viidennentoista päivän viettäen sen pitoja ilopäivänä. Sen tähden maaseudun juutalaiset, jotka asuvat maaseutukaupungeissa, viettävät ararkuun 14. päivän ilopito- ja juhlapäivänä ja lähettävät toisilleen maistiaisia. Ja Mordokai pani kirjaan nämä tapaukset. Ja hän lähetti kirjeet kaikille juutalaisille, kuningas Ahasveroksen kaikkiin maakuntiin, lähellä ja kaukana oleville, säätäen heille, että heidän oli vietettävä ararkuun 14. päivää, ja samaan kuin 15 päivää joka vuosi, koska juutalaiset niinä päivinä olivat päässeet rauhaa vihollisistansa, ja heille siinä kuussa murhe oli kääntynyt iloksi ja suru juhlaksi, että heidän oli vietettävä ne päivät pitoja ilopäivinä ja lähetettävä toisille maistiaisia ja köyhille lahjoja. Ja juutalaiset ottivat pysyväksi tavaksi, mitä jo olivat alkaneet tehdä ja mitä Mordokai oli heille kirjoittanut. Koska Akakilainen Haaman, Hammeratan poika, kaikkien juutalaisen vastustaja, oli punonnut juonen juutalaisia vastaan tuhotakseen heidät ja oli heittänyt puurin, se on arvan, hävittääkseen tuhotakseen heidät, ja koska sen tultua kuninkaan tietoon, tämä oli kirjallisesti määrännyt, että Haamanin pahan juonen, jonka hän oli punonnut juutalaisia vastaan, tuli kääntyä hänen omaan päähänsä, ja että hänet ja hänen poikansa oli ripustettava hirsipuuhun. Sen tähden antoivat he näille päiville nimeksi Puurim, Pursana mukaan. Sen tähden tuon käskykirjeen koko sisällyksen johdosta ja sen johdosta, mitä he itse olivat nähneet ja mitä heille oli tapahtunut, juutalaiset säätivät, ja ottivat itsellensä ja jälkeläisillensä ja kaikille heihin liittyville muuttumattomaksi ja pysyväksi tavaksi, että näitä kahta päivää oli vietettävä määräyksen mukaisesti ja määrä aikana joka vuosi, ja että jokaisen sukupolven ja suvun oli näitä päiviä muistettava ja vietettävä joka maakunnassa ja kaupungissa, sekä että näiden puurin päivien tuli säilyä muuttumattomana juutalaisten keskuudessa eikä niiden muisto saanut hävitä heidän jälkeläisiltänsä. Ja kuningatar Ester, Abihailin tytär ja juutalainen Mordokai kirjoittivat kaiken valtansa nojalla kirjoituksia saattaakseen säädöksenä voimaan tämän toisen puurin käskykirjeen. Mordokai lähetti kirjeet ystävällisiä vilpittömin sanoin kaikille juutalaisille Ahasveroksen valtakunnan 127 maakuntaan saattaakseen säädöksenä voimaan nämä puurin päivät niiden määrä aikoina, niin kuin juutalainen Mordokai ja kuningatar Ester olivat niistä säätäneet, ja niin kuin juutalaiset itse olivat säätäneet itselleen ja jälkeläisilleen määräykset niihin kuuluvista paastoista ja valitushuudoista. Näin säädettiin Esterin käskystä nämä puurin määräykset ja kirjoitettiin kirjaan kappale 10. Kuningas Ahasveros saattoi työveron alaiseksi sekä Mannermaan että meren saaret, ja kaikki hänen valta- ja urotyönsä ja kertomus Mordokain suuruudesta, johon kuningas hänet korotti, ne ovat kirjoitettuna Median ja Persian kuningasten aikakirjassa. Sillä juutalainen Mordokai oli kuningas Ahasveroksen lähimies ja oli suuri juutalaisten keskuudessa ja rakas lukuisille koska hän harrasti kansansa parasta ja puhui koko heimonsa onnen puolesta.